Ja oikein lämpimät terveiset teille kaikille hyvät katsojat täältä Naantalin Vaarioelta. Ja tää paikka on sellainen, jossa on tullut käytyä aika monesti ennen kävelten ja pyöräillen. Ja paikkahan sijaitsee siis ihan Naantalin ja Maskun rajalla, joten voisin ihan täten sanoa, että tää vasemman puolen mela kutikoi Naantalin puolella ja tää oikean puolen mela niin menee tuolla Maskun puolella. Sen verran keskellä tää rajalla mennään. Ja tuo virallinen kajakkilaiturihan helpottaa merkittävästi maihin nousemista. No niin, ja sitten vaan suunta kohti merta ja sinne on tästä vielä vähän reilu kilometrin verran. Pysykää mukana. Let's keep moving!